Dadis repettää morreja, nyt on vihdoinkin uusi romi ja itse asiassa myös emulaattorin päivitetty versio tulilla, joten nyt pitäisi toimia. Ja tervetuloa, Nikke. Miten kiitos menee? Paljon. Hyvä, että seuraat tietenkin alusta asti ja taas on täällä kunnia olla ensimmäistä kertaa elämässäni Nuslokea seuraamassa vieressä, kun Rami Pokemon Master pelaa tätä. No eihän nyt en vielä sanota mitään, että kuolee kaikki tässä jaksossa kuitenkin. Niin, nyt heti samantien pitää kärkeä heittää vielä suuret kiitokset Miksulle, joka auttoi ratkaisemaan tämän ongelman, että löytyy parempi romi ja nyt on uudempi versio emulaattorista, että mulla on joku tämmönen grafiikka, tämmönen, en ole sitä niin kuin grafiikkamodi tai joku filtteri, joka muuttaa nämä grafiikat pehmeämmiksi. Että muuten tais semmoinen, siis no tää nyt on aika surkeen näköinen tiatsikan ruudalla, kun katsoo niin peliä, kun sitten pitäisi pelaa sille, että on peukun kokoisen ruudulla DSL muuten. Niin tässä on nyt tämmönen grafiikkamodi, joka pehmentää nämä grafiikat tosi paljon. Niin tää näyttää mun mielestä paljon hienommalta, ja nyt laitetaan saman tien pistää rakettiryhmää turpaan 6-1. Ja mutta se on hyvä, että toimii nyt paremmin, ettei itsekin kun katsoi tätä Ramin Nuslokesaidat tuutta, niin välillä aina repeili sillä tavalla vahingoniloisesti, kun nyt yhtäkkiä äijä toi jotain pikselimössöä tulla ulos Pokemon Centeristä. Jep, aha, toi pääsi vetää kritiikkiä oikein. Mut itsekin on sen verran emulaattorin kanssa pelannut, että mulla oli yksi joku peli, onko se joku Final Fantasy DSL, niin mun piti pätsätä se emulaattori. Ja sit mun piti vaan asentaa siihen romiikin joku patch, se taisi olla joku Tales-peli. Ja sit vasta, kun mä olin tehnyt sekä patchannut sen emulaattorin ja sen romin, ja sit vielä jotenkin käyttänyt jonkun, että se kääntää sen romin japaniksi, japanista englanniksi, niin sit se vasta toimi kunnolla. Joo, näin se on ihan super säätämistä. Joko ne toimii heti, tai sitten kanssa tapellaan ihan jäätävän paljon, että lähtee toimimaan. Ja piti käydä saman tien hiilaamassa. Ja itse asiassa tää Slowpoke-velistä, jos täältä tulee Pokemon, niin sen saa napata. Koska täältä voi tulla. Joo, täältä voi tulla. Mä voisin periaatteessa yrittää käyttää repeleitä täällä, ja sitten tulee myöhemmin tänne nappaa Slowpoke, mutta mä en jaksa tehdä silleen. Slowpoke. Katsotaan vaan suoraan, mitä täältä tulee. Jakso, missä me on mukaan, se tulee. No niin, siinähän se on. Ei, mutta tuo on rakettiryhmäläisen. Ai niin olikin. Ei sitä. Plus sitten mä oon jo siis varasta. Se oli jo se oli vissiin tokas jaksossa, kun mä nappasin jo yhden Zubatin. Varasta näitä. Ne on rakettiryhmä. Aha, no niin. Hui. No niin. Sitten. Ja täs, voiko täs kuolla myrkkyy? Jos voi, niin mä en muista. Jos voi kuolla myrkkyy tuolla fieldillä, niin sit se on. Nimittäin mun on pakko käyttää nyt potioni. Niin se on vissiin ensimmäinen tän läpipelun aikaan vielä. Koska mieluummin antidota. Sit koska potioni niin ei oikein pelasta tota. Nyt pitää juosta vaan takaisin hiilaamaan heti. Jees, ei muuta. Oi vittu, ei! Ai nyt on mulla on jo. Supa. Sit ei tarvi nappaa. Tai sit ei saa napata. Lepasko. Mitäs tää toi? Nyt on väärä nimi. I know what you mean. Nyt ulostaudutaan. Yks taistelu per tiilaus. Joo, se on tämmöstä välillä niin ollut, että parempi käydä kuin aha, oh! No, sieltähän se tulee. Munat osuu kaiteeseen ja räjähtää. Kävelit ohi ovesta, sit kassi toi. Tokepi. Siinähän sit. Se on meil. No niin. Munajuuri. Siis tämähän on tosiaan, että hän tarjotaan yleensä koulussa, ruokalassa. Aha, Helmi soittaa saman tien. No, mitä helvetti? Hän sit piti painaa. Ei saa vastaa puhelimeen. Hyviä uutisia. Siis mistähän toi tiesi? On varmaan neuvosto, niitä tosta pakolla satelliin. Katsotaan joku satelliitin kautta, tulee näyttämään munaa saman tien, no itse asiassa en ajatellut kyllä nyt tuolla. Minulla on munajuurista kattoo sitä hitaasti, että vahin. Nyt täytyy kyllä edelleen tallentaa välillä, koska mä en vielä tiedä toimiiko tää emulaattori ja tää peli. Nyt jos tää toimii tän yhden jakson verran kokonaan, sit mä rupeen luottamaan tähän. Kun mä luotin niihin aikaisempiinkin versioihin, kunnes sen kaatui 100 kertaa yhden jakson aikaan. Et katsotaas minkälainen siitä tuli. Kaatu sekä emulaattori että mies. Uupumuksesta. No nimenomaan. Sassy. Sassy. Munajuuri. Se tuon nimi vaikutti sen luonteeseen. Ai to. Nyt on laki. Mitä? Level 1? Jep. Muna murskaks kohta. Yksitoista helttiä. Kyllä varmaan tuota tiimissä nyt pidän. Mutta mä todennäköisesti
intuun levelaamaan sitä. Itse mikki hirrelläkin on enemmän helttiä kuin tuolla. Se oli hito munaa. Mikki on enemmän munaa kuin tuolla. Vaikka tuolla on kokonaan muna. Ja mä en tykkää mikki hirrestä. Ihan semmonen. Mikkihiiri ja muna samas lauseessa aika harvinainen keskustelun aihe. Mihinkä tämä eskaloituu jo? Toivottavasti tää tulis slowpoke, että mä haluaisin kouluttaa sit vaikka... Niin sit mulla on... Niin kun... Tää tiimi on kyllä ihan perseestä, jos mä otan vielä slowpokenkin tähän. Mulla on pelkkiä... liikaa tot... Sit kun... Sit mulla on pelkkiä, mitkä kuolee tulelle. Ja pelkkiä... niinku vesi ja ruoho käytännössä koko mun tiimi. Chupat! Ainakin täältä saa ihan hyvin... Chupat! Ihan hyvin leveliä. Ylijääni hyökkäys. Aha, sieltä löysi tommoin. Eihän minä tiedä tämmösiä tiedä, tämän salaisuuden. Oi, siinähän se on! Hidas tökkiminen. Katsotaan. Vähän nyt pokee sit. Mitähän... Pokee. Mun pitää ehkä ottaa pompulla. Pitää nukuttaa se. Ei, mä laitan sille paralyysiin. Ai jaa. Kun mun mielestä tuolla saattoi olla se, että se ei voi mennä nukkumaan. Ja niin insomniakki. Niin. Mun mielestä... Sun on paralyysis, otan 3 varoa putkeen. Mut periaatteessa jos lyöt sitten yhden kerran taklel, niin... Mä kokeilen ekaan nyt, varmemmin. Koska viimeks kun mä... Näillä HP:llä käytin yhden taklen vielä Sandstryhön, niin se oli kritti ja se kuoli. Ja tää on slowpoke, ei se vastustele. Se on vaan niinku, nyt kun se on tuo pallos, se on tuo pallos, nyt, hei, auttakaa! Niin varmaan siinä kohtaa kun se on niinku slow bro, niin se tajuaa, että hei, minut on napattu. Niin sit siinä vaiheessa on, tää on mun kotti. Et lasees vakaantu linear water. If something pitäis its style, it won't even notice. Varhaan valedaan. Selvä. Varmaan tajuaa parin päivän. Reikä päivä, valedaan. Jep. Nyt tälle joku nimi. Se on niin, se mahtuu semmoinen facepalm, Slow King, sitten nimi on Resident. R-rän. Pakko käyttää. Täältä tulee kyllä nyt niin hyviä ehdotuksia. No, Nikke on mukaan, niin tulee joku tämmöinen nimi. On semmoinen kahden miehen aivoriihi, niin voisi tulla keksimään. Reri, hitto, mä en tekin ottaa väärin. Se olisi jäänyt Resident. No niin. Jos se mahtuu vielä, oi. Nyt täytyy vaan toivoa, että sen Kingsrockin saa joskus suht aikaisin. Sit se on muuten vaan... Kato, hidast politiikka. Politiikkahan toimii hitaasti. Pitäis nää ääni näytellä nää hiton rakettiryhmäläiset? No siis sit siinä vaiheessa kun niitä tulee, mut... Mä käyn ekaan hakee sen tiimiin, kun mä rupeen levelaamaan sit. Tää on kyllä niin paras tiimi, kun ollaan ja voi, mut ei se mitään. Oi helvetti. Vähän lisää slowmokea. Kyllä opetetaan ton musiikki. Ah niinku se on jo... Aha, mä en muistan, että se on nyt jo Psyhic. Koska se otti Notware-efektiveä tosta. Kun suuren... Hirveen moni Pokemonista, mitkä on aina kaksi tyyppisiä tokas muodossa, niin on ekas muodossa niinku yksi tyyppi, sitä aina muistaa väärin. Taas tän näin. Ja nyt pitää tallentaa äkkiä, koska mä en halua nappaa Slowpokea uudelleen. Eikö meidän vaikana poistaa Pokemon Centerin? Sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Ei, nyt ihan varmuuden vuoksi tallentaa. Kasino. Anna 20 kolikkoa, niin pääset. Anna 20 kolikkoa, niin pääset ovesta tulla. Niin. Just lopetettiin Mario Partyn rekordraamiin. Sieltä. Sulkaa. Resident. Se on bold. Niin, on Resident. Minus attack plus defense. Itse asiassa aika hyvä, koska... No tän attack on ainakin tällä hetkellä parempi, mut... En mä ainakaan opettaa tälle yhtään fyysistä hyökkäystä. Se alkaa kiroilemaan, kun... Poliitikot ei tee hommia. Se on näyttää loistava. Move. Laitaan se. Tuo on kyllä kätevä, että pystyy tuot hiiren nappia käyttämään. Nyt täällä on Rocksmash täällä talppasella. Mä haluan pitää sitä ainakin toistaiseksi vielä mukaan. Mut laitaas nyt. Mä ottaisin ehkä pois kyllä ehkä ton... Aina niin sä otitkin pois. Mä heitän ton kepin helvettiin. Niin tää boksi ei nimet on boksi helvetti. Ei kun se sille tuli edes helvetti nimessä, mitkä on kuollut. Mulla ei vielä ole kuollut kukaan. Niin kukaan ei ole pääse taivaan, se kaikki on hell. Jep, ei oo vaihtoehtoja. Sit semmonen kuka kuolee siinä ihan viimeisessä taistelussa urho, sit se on heaven. Niin se pääsee sit sinne. Ah niin nyt, ota mitenkäs nää meni nää itemit. Täällä oli Selbel. Täällä oli Miracle Seed. Oliko kellään Quick Lavi tässä pelissä vielä? Ei, mun muistin väärin, se olikin Emerald, missä sä Suumasta sai heti. Suumasta näin ja... sääri. Kyllä se kattoo, että pitää vähän lähikontaktia sitten. Mene nyt sinne kaivoon. Voi nyt kaivo ok. Sinne vaan. Ja. Siis tosta, onks tää mitään hyötyä, että toi seuraa sinua tossa? Ei se vaan hauskan näkös. Et siellä pystyy juttelemaan. Puhu slowpokelle. Se bustaantuu. Aha.
Residentti kattoo kiveä. Se säikähti kiveä. Selvä. Hitto kun täällä... Ei oo confusi. Ei niin, mä viitin lähteä edes kokeilemaan tappelemaan tuolla, niin kun oppii jotain. Niin toi pitää kumminkin confusi. No niin, tää oppii. Gust. Itseänsä yllättävän jees taklin tilalle. Koska Gust on onneksi spesiaali tässä, niin se jopa tekee jotain. Nyt tulee vielä perus dude. Quit taking slow cocktails. Slow cocktails. Team Rockets. Aha, okei. Okay. Eli niillä on joku maine muka. Niin, mä mietin kanssa ihan samaa, että mistä tää puhuu. Rakettiryhmän maine. Joo, kyllä. Ah, no sinne meni. Meikö siinä on siis sanottu, että rakettiryhmän on sentään vielä tässä mainetta, mutta sitten ne hiton uuden poksunen muotisuunnittelijat, niillä on... Niillä ei ole mainetta missään vaiheessa. Ne on kyllä ihan superpelleen. Se on niinku... Et muuten ei oo niinku mitään vikaa niin uusipelejä. Se on vaan se Team Flare. Se on niinku niin semmoinen nynnyporukka, et hoho. Että rakettiryhmäkin on niinku kunnon super badass ei verrattu niihin. Vaikka nääkin on ihan kunnon hölmöilijä. Resident pitäis levelin. Koskaan se oppisi jotain. Okei. Okay. Lähettää äidille sosiaalirahoa. Nyt ihan muodon vuoksi tallennetaanko sillä on mitään merkitystä, tallennetaanko minä ennen vai jälkeen ton, koska nää kuitenkin kuolee. Tabel. Tää oli just se kaveri, kenestä mä olin ihan varma, että onko tää mies vai nainen. Toi vitsin sinihiukset, tai niin. Turvoosihiukset. Siis kun, esimerkiksi, mä en muista nytkään kumpaa sukupuolta se on. Kohta nähdään. Tai no, vaikka sen näkee, se ei selvi välttämättä silloinkaan. Mä haluan arvata tänään. Okay. Arvausleikki. Proton. Itse mikä nimi. Kun tulee meille kuin Transformers. Okei, nyt pitää... Mä en muista kumpi tää on. Nyt me pitää arpoa. Mitä se saa? Ei, se on käytetty niin monta kertaa. Tai, nyt, onks tää mies vaan aina päällässä? Saat päättää kumpi se on. No, kyllä toi ainakin... Toi näyttää mieheltä. Tää tästä pienestä. Mitä spoilla täällä? Mitä? Often... Guy, okei, okay, on se näköjään mies. Meikä on pelottava poika. Mulla on vähän bisneksiä. Tää on ihan naisen näköinen. Mitä hemmettiä, tää on kyllä... Kato nyt, tarjolla. Tää on ollut joskus. Tuo Peba. Nainen. Se on ollut viikko sit, se oli nainen. Sanotaan nyt vaikka näin. Sit se näin näyttää, jos on tuossa semmoinen, että se on vetänyt just niitä. Hormone ihan. Niin. sit se olisi kyllä bodybuilder. Jep. Hitto kun niitä ei oo näissä peleissä. Niin, niin vaan bodybuilder. Tulossa missä XDs. Okei. Okay. Kaikki ei aina samaa mieltä, ei huono. Kaikki ei ole samaa mieltä sukupuolileikkausta. Niin kaikki ei aina samaa mieltä näistä jutusta. Kuka ei tykkää sit enää tätä. Se näkee halus antaa mulle vaan sukupuolitaidista. Sitten tappoi itsensä. Selvä. Pois. Ei huono ipanaks. I didn't... Joo. I didn't see that coming. Hump. Okei. Okay. Meni vähän paikat rikki 3 vuotta sitten, mut ei korjattiin, mut meni vain kun se joku pieleen. Meni maan alle 3 vuodeksi. Pikku objekteja. Okei, okay, toi on huomattavasti huolestuttava. I advise you doing the same. Yes. Tulee tämmöksi joku ihme judopappa. Team Rocket lähti pois. Aha, selvä, hieno homma. Ai se teleportas meidät pois, oot hyvä. Kurtjuuset teleport. Jep. But it failed. Juu, käsittelit itseäsi. Mitä? Käsittelit itseäsi kuin sankari. Niin vähän... Se äskeen tyyppiä... Joo. Jos ton näköinen tyyppi tulisi meitä vastaan kadun, niin... Eikä tekisi yhtään meille käsitellä itseä tommoinen... Turkoosi hiuksiin. Eksekutio. Ja ei tarvi kyllä. Mitä helvettiä? Tänne mulla antaa tulla jotain noit... Mitä? Pinkki. Okei. Okay. Pinkki. Nyt 2. Terho. Vittu. Otan ne. Take me. Ota ne. Sitten, ei. Ota. Oh, yes. That's right. Sitten toi Ipana haluaa antaa sen papan numeron. Asia kunnossa. Mitä tapahtuu? Okei, okay, vielä on 40 HP. Mä saatan ehtiä tänne. Ei. Tuossa pelättäisi tehdä semmosen testin, että kuoleeks toi. ei ehkä kuitenkaan. Ottaa 3 askelta, sit on Pokemon sitten sisällä. 1. Niin, vittu. Kuolee tohon tiskille. Ja nyt pitäis mennä tonne salille. Mutta mä käyn ekaan sen verran levelaamassa tässä ruohossa, että tää residentti oppii yhden iskun.
siis jonkun muun kuin mitä sillä nyt on. Presidentti oppii politics. Kun toi Poreiska oppisi level 21 ton Ice Fangin, ja sitä melkein pakosti tarvii tuo salilla, koska se on tosi paha se Skyther, mikä sieltä tulee. Hui saamar Skyther. Ja se rupeaa käyttämään sitä. Onko se Sword Stance? Ei, kun se käyttää tuota Fury Cutteria. Niin, että se vaan niinku loput. Niin se tekee koko ajan enemmän lämää, mitä useamman kerran se osuu. Mutta ei sekaan ole pakosta osumia. Jos ei ollut ihan 100%, se oli joku 90-95. Mut kyllä se tosi usein osuu sillä kuitenkin. Kasterit, linnut. Sataa muutenkin. What? Resident. Mitähän toi mennään tehdä? Osaanko toi pelkän Splashin tuon leveleen? Saa Splashin ja syntetiksen. Tää saattaa kestää hetki. Critical hit, yes. Vitsi, president. No niin, nyt tässä saattaa tosiaan nyt hetki mennä, joten mistäs? Kerrohan Nikke hieman näitä sinun Pokemon-kokemuksia. Mitäs kaikkia pelejä oot pelannut? No ite me on aloittanut joskus hyvin kauan aikaa sitten ihan Redillä. Ja en oo ikinä omistanut Gameboyta, mutta pelasin sit Rediä 64 Pokemon Stadiumin, sillä ihme transferpäkillä pelasin niin, sen läpi. Niin, Gameboyta siinä vaiheessa. Se oli aika siistiä. Ja sit se oli semmonen niin upea kokemus, jos on vieläkin tallessa toimii. Että se on niinku... On me niinku Pokemonit on ollut suur osa minunkin lapsuutta ja kattonut sit sarjaa ja tällaista, mut niinku Ramiin verrattuna, niin me on niinku vaan semmonen apprentice. Ihan totaalisesti. Ne on tullut vaan pelattua niin monta vuotta näet. Niin ja sit Rubus, itseasiassa itekin me ei Nuzlocke mitenkään uusuttu, että Rubussa itse yritin tässä jonkin aikaa sitten ekaa kertaa Nuzlockea, mut sitten me kuolin Normanniin ja sen slugingiin. Se tuli vaan jotain hemmetin, siinä kävi muistaakseni niin, että se ränkkäs koko ajan counteri monta vuoroa putkee. Ja sitten just silloin mä ajattelin, että nyt se ei varmana käytä sit counteria. Ja sit pamahti. Niin, ja sit se, tai itse asiassa se ei käyttänytkään sit counteria, mut se käytti focus punchin ja me käytiin silloin kun hiton jonkun boostin, niin boostiutun, mut sit ei merkitse mitään kuin slugging ja focus punch. Sit jotain base poweri jotain 150 siinä varmaan. Niin, siinä itse asiassa taitaa olla. Siinä siis on ihan niinku vitsit kuole instan. Joo, joka tapauksessa oli sit mikä tahansa Pokemon vastas paitsi joku Ghosti, niin siinä kyllä tulee osumaan. Mut sit Ghost, it crash. Ei Focus Punch onneksi crashaa, tai onneksi ite en käytä. Se on niin mahtavaa se hiton. Vitsin Hitmollia potkaisee Ghostiin. Mut on outoa, et niistä Pokemon Stadium 2, niin siinä ei tapahtunut mitään, kun se potkas Ghostiin. Mene on. Kun sen, siinä kohtaa ne, tässä on kyllä, onneksi nämä on mennyt hyvää suuntaan nämä pelimekaniikat, kun esimerkiksi just siinä Pokemon Stadium 2, kun oli vielä se, että sen pitää oikeesti mennä ohi sen high jumpkin, että se tekee lämää itteensä. Sitten jos vaihto niin kuin taktisesti, tai taktisesti kuitenkin joka tapauksessa, vaihto Hunteriin Hitmonlee vastaan ja se käyttää sen high jumpkin, se on vaan, ei tehonnut. Ja sitä ei tullut sitä damagea, joka on mun mielestä tosi typerää. Eikö se vanhas vielä lue, että se on attack missed, kun se ei toimi? Se on hölmöstä. Ja sit se on niin attack missed ja sit... Sitten ihan hullusti lämää. Niin. Ihme, että se osuisi itteensä siinä vaiheessa. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, että milloin tää oppii jotain, slash milloin tää kehittyy. Koska mä oon käyttänyt Slowpokea vaan joskus kerran. Mä en muista ollenkaan. Resident oppii jotain. Tässä kestää hetken, kun tää valtakausi kyllä alkaa. Niin sit kun, aina kun toi saa levelin, niin mitä uudelleen valittiin? Se on kyllä aika monta kautta jo tuolla. Re-election. Kyllä aika paljon tekee elämää noin rattatatkin. What Resident is evolving. Resident evolved to king. Enemmän autorityö. Kuninkaalla on kyllä varmaan aika paljon enemmän. Se viimein taas on God. Vähän Watergun. Nyt on niinku suojellut kohdillaan. No toinen on ihan Growl. Residentti on sinne. Jumalauta! Pitää nostaa. Mites nyt on Watergun on politiikka? Kusee toisen puolueen päälle. Nyt on ihan persästä. Mitähän? Tässä kestää nyt tosi kauan, että mä en halua mennä tonne salille todellakaan vielä. Niin kuin, aika moni vastasi siihen, että se on ihan fine, jos mä skippaan jotain kunnon grindaussessioita. Nyt mulla on vähän semmoinen fiilis, että tän melkein voisi tän loppukohan. Mun tarvii tosi monta leveliä saada näille, niin kun mä meen tonne. Niin, jos jatketaan vaikka vähän ajan päästä, mennään pikkasen eteenpäin. Kyllä. Olen samaa mieltä. Tämä grindaaminen on aika
Tämmöistä. Tämmöistähän tää on. Jatketaan kohta puoli. No niin. Nyt saatiin rindaussessio teoriatasolla päätökseen. Eihän siinä mennyt kuin 20 minuuttia. Ja no, ollaan tää vaan puhuttu keskenään kaikista maailman huolista ja yritetty selvittää, miten saisi tämän maailman nälän ja kaiken poistettua. Tultiin sen lopputulokset, ettei mitenkään vaan keippailla Pokemonia. Niin kuin Wario on hengissä, niin ei voi olla mahdollista. Tämä homma on vituillaan silloin. Nyt on levelit tämmöset. Ja itse asiassa ei täällä kello otettu on salin yhtään mitään, mutta laitetaan nyt läpäänsä tuohon kärkeen. Eiköhän näin nyt, lähdetään ainakin hakkaamaan pari ekaa dudea siitä. Dudesonit. Koko hässäkkää en viittinyt tähän vetää, kun kohta tulee sisko käymään. Että tuota. Kohta kuuluu ovikello. Soo ja sitten, hei! Ei ihan, lähelle meni, mutta ei sisko ei täällä! Nyt loppu. Jaha. Kyllä. Mitä bro type Pokemon, onks niin? Joo, todellakin. Bro type. Veljestyypin Pokemon. Mitenkäs? Ai niin, tästä mulla on joku muistikuva tästä. Tästä pääsee tonne. Nyt tulee Bug Boy. Noin. Mikä sen nimi on? Niin Bug Boy. No bla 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 bla. Allow me to charm you with my bugs. Jep, nyt alkaa bugittaa tää peli. Niin. AI. Mitä? Tää on kyllä Al varmaan. Bugcatcher Al. Caterpie. Piirakka tulee. Iskee stringshot. Niin katso, se esittelee Niin, vitsin strippaamista. Nyt ehkä. No jos tää nyt on tämmöinen, niin tää nyt on ihan. Ei, mut nää pari ekaa on ihan naurettavia, mut sit sen jälkeen se viimein, siinä on kyllä oikeesti. Katsos, kun se eka sit eniten kouluttaa silti tässä näin tota. Kaikista eniten antaa sit tolle, just tolle, kuka tää on tää residentille leveli. Vai onks sillä tehoaksi? Ei, mutta Fury Cutter on superin residentti. Ai niin, olikin se, no, se oli Fury Cutter. Mut sillä ois toisaalta kyllä, onks tuo siis, tää on ihan pelkkää bukki tää sali. Joo. Bugi, bukaamista. Niin mitä? Niin se on kyllä vähän, tää tiimi on kyllä vähän harmillinen. Niin on. Nyt mä sitä tajusin tässä näiden 20 minuutin keskustan aikana, että Tämä vähän kusee tämä homma. Nyt vetää ainakin. Estetot ne vetää kaikki paitsi Bugsun, niin jätetään taas miehekäs cliffhangeri. Tää on hyvä kun on Sleep Powder ja Stunspore, kun toiselle ei tee kuitenkaan mitään ikinä. Oliks Buggy Flying super? Joo. Ritari Gust. Sehän opetti tässä vähän aikaa sitten. Niin on, mutta mä yritän saada nyt näille leveliin, niin. Niin, eikä tasaisesti tietenkin sieltä. Mutta voisin vaan palata Ritaritaria ja käyttää 15 Gustia tää sali olisi siinä, mutta yritän saada leveliä kaikille vähän. Ja sit se on sit myöhemmin katu, jos on tapahtunut semmoista. Mulla kyllä siinä Rubyn Nuzlockes, niin mulla oli joku, oli liian superälytö. Ja sit kun tuli joku semmonen, että se ei vaan niinku, ei sillä ole mitään väliä, vaikka se on nyt kaikkiin muita jotain 15 leveliä isompi. Että jos ei se vaan toimi, se tyyppi, niin sit se meni siihen. Niin. Ja se oli just joku Dustoxi, mikä oli iso levelisin. Ja Dustoxi ei mahtanut mitään siellä. Dustoxilla on Gust, Confusion ja sit jotain muuta. Ja sit siellä salilla oli pelkästään metallityyppiä, niitä vitsin Magnemite tai jotain. Joo. Ei, ja Mimi. Mimi, Digimon tulee mieleen. Oh no. Oh no. Nyt tehdään kunnon Ebin trollaus. Ei, toinen Scary face. Hei, nyt toi muuten voi paeta, sillä on puolet helteistä mennyt. Mitä? Se käytti Scary face, eikö se ollut, et ei voi paeta? Ei, koska ui vittu. Hui saamani. Scary face vähentää speediä. Ai niin, se oli Mean Luke. Oli se, ettei saa paeta. Mä haluan nukuttaa teet molemmat, menkää nyt uneen. What the fuck? No ei sit. Yritettiin näkistä. Onks se toiselle? Ei, mutta toisella oli Insomniakki. No niinpäs muuten onkin, enkä tainnut lukea. No niin, nyt tapetaan nää. Poison Sting, it's poison! Sit lähti. Whoop. Niin. Gust. Ja. Sinne meni. Residentti on semmoinen hyvä varasuunnitelma, että jos menee yhtään niinku hasariksi, niin sit Bugsi vastaa residentti. Resident Evil. Toi. Ja mitäs Routtamme päästetään toisen hemmon luokse? Mitäköhän voidaan tää? Mä tuhoston. Että. En mä tänne haluu. Vähennä sit vipuu. Et vahingos puhuu tolle voipaas. Ja nyt uudelleen siitä. Nyt, joo, nyt pääsee tonne. Ai niin, se piti vielä tiputtaa toi. Niin. Ja jos kun mä olisin päässyt nyt jo tonne johtajalle, mut mä haluan hakata nää kaikki. Niin tottakai, kaikki tapetaan.
paras. Nyt paras, voittakoon! Tää on yhtä hyvä biisi. Harmi, että muuttu paraseksi. Jep, sit se on parhain. Se on paras lempinimi sille. Aha. Paras lempinimi parasille. Hehehehe. Tätä jos tulee paras tiimi, niin se on paras. Ei sit tarvi antaa mitään nimeä. Oh. 32. Laske enää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Niin vaan. Niin sitä. Puoli. Jaha. Kyse pääset. Oh, joo, ei mitään hätää. Pakko varmissa. Alkaa muuten kuumata. Ei mitään hätää. Nyt se speed boost, niin vaikka sä vahingossa päin seinä. Joo, se vahingossa vielä se kaupunkia pohjalla. Uusi aamari. No on tässä vielä ihan hullusta life, ei mitään hätää. Jolo. Tää on vähän häiritsevä termi nutslokkeen. Jolo. Jolo, koska se tapahtuu näissä niin. Jep. Just ennen viimeistä Elite Fouri joku myrkyttää, ja sitten käy just niin, että siellä ei pysty menemään Pokemon Centeriin. Mitä tekisit siinä vaiheessa? Itkisit. Niin, ei sitten enää mitään. No, nyt on tiimi tässä vaiheessa. Ensi jaksossa mennään hakkamaan Buksi, ja sitten sen jälkeen, jos me voitetaan se, niin sen jälkeen tulee rivalmatsi, joka jos on aika paha. Me en välttämättä silloin enää ole ainakaan siinä läsnä, mutta jos Rami voittaa Buksyn, niin me korkkaan pisset kotoon. Tosin emme kyllä, me inhoan kaljaa, me korkkaan lonkerot kokoon, tai siiderit, ja juo ne pikkurillit pystys. Kuulostaa hyvältä. Niin, kuulostaa mainiolta. Nyt pitää pelaa pelkää tautta se. Mutta tuoda, eihän siinä, en tiedä minkä mittainen jakso tästä tuli, mutta 55 minuuttia tuli rekordattua, mutta puolet leikataan pois. Että tuoda, ei sen takia, että härskeltiin, vaan että oli liikaa levelaamista. Mutta tuoda, eihän siinä, että ensi jaksossa nähdään taas ja kiitokset Nikolalle seurassa. Joo, kyllä, palataan asiaan, jos pärjää. Hei hei!